Miksi lähidemokratia sitten on ollut niin ja edelleen on niin vaikea asia hahmotettavaksi? Kantapään kautta olen oppinut, että demokratia, kuntademokratia ja myös lähidemokratia hahmotetaan edelleen tältä vanhan paradigman, vanhojen ajattelutapojen, asenteiden kautta. Vanha paradigma näkee, että lähidemokratiassa on kysymys vallasta. Nähdään, että lähidemokratia on ylimääräinen turha hallinnollinen taso, joka vain lisää kuntien työtä ja kustannuksia. Kun tähänkin asti on pärjätty tällaisin tavoin kunnissa asioiden valmistelussa, suunnittelussa, päätöksenteossa, miksi pitäisi kehittää jotain uutta? Lähidemokratiakeskustelussa ei mun nähdäkseni päästä eteenpäin, ellei keskustelu tästä etene ja näkökulma muutu. Ja uusi paradigma näkee asukkaiden osallistumisen ja vaikuttamisen huomattavasti tätä vanhaa paradigmaa laajempana kysymyksenä, konkreettisena toimintana, tekemisenä, oman elinympäristön, asuinympäristön palvelujen, paremman elinympäristön puolesta. Eli kansalaiset nähdään enemmän tekijöinä ja samalla suuremman vastuunottajina. Eli kansalaista ei nähdä vain äänestäjänä tai asiakkaina tai veronmaksajana, vaan myös ja ennen kaikkea aktiivisena ja oma-aloitteisena toimijana. Vaikka nämä kaksi paradigmaa tässä onkin kärjistettyjä ja aika mustavalkoisia kuvauksia, niin nämä avaa ihmisten ajattelutapoja ja asenteita varsin hyvin, karun hyvin. Vastakkainasettelu on edelleen kovin yleistä. Mä palaan tähän vielä kohta uudestaan. Sitä ennen mä käyn tässä hyvin nopealla kammalla lisää syitä läpi, jotka on niin kuin vahvistamassa sitä taustakuvaa, tuo lisää väriä siihen taustakuvaan, mitä vasten lähidemokratiasta pitäisi puhua. Sote-uudistus, kuntauudistus on näitä painavia syitä, mutta tässä vielä nopeasti läiskien lisää. Meillä on Suomessa kuntavaalien äänestysprosentti kaiken aikaa matala, yli 10 prosenttiyksikköä matalampi kuin eduskuntavaaleissa. Ja pohjoismaisittankin verrattuna me ollaan peränpitäjiä. Teillä tällä alueella asiat on vielä varsin hyvin, sen verran uteliaisuuksissa ne kurkistin kuntavaalien äänestystilastoa, mutta keskimäärin Suomessa äänestysprosentti on surullisen matala. Mikä on, että kuntavaaleissa äänestäminen ei kiinnosta suomalaisia? Kuntavaaleissa kuitenkin valitaan ne päättäjät, jotka päättää niistä arjen tärkeistä asioista täällä paikallisella tasolla. Pienemmissä kunnissa tilanne on ollut vielä varsin hyvä. Maaseutukunnissa, täällä näkyy myös Kinnula tältä alueelta poikkeuksena, hienona poikkeuksena tässä kaaviossa. Tämä on hyvin havainnollinen kaavio siitä, että miten kunnan asukasluku vaikuttaa äänestysaktiivisuuteen. Mitä pienempi asukasluvultaan kunta, sitä pääsääntöisesti korkeampi äänestysprosentti. Mitä suurempi kunta asukasluvultaan, sitä pääsääntöisesti alhaisempi äänestysprosentti. Ja yläkulmassa vielä kovaa faktaa. 2000-luvulla kuntaliitoksen tehneissä kunnissa äänestysprosentti laski viime vaaleissa tuplaten sen, mitä kunnissa, joissa ei olla tehty kuntaliitosta 2000-luvulla. Edelleen tylyä matematiikkaa Oulusta, missä olin eilen. Tylyä matematiikkaa siitä, miten kuntaliitokset ohentaa meillä edustuksellista demokratiaa. Uudessa Oulussa, joka syntyi kun Oulun kaupunki ja 4 ympäröivää kuntaa liittyi uudeksi Ouluksi, niin siellä on 134 valtuutettua tällä hetkellä vähemmän kuin näissä 5 kunnassa oli aiemmin valtuutettuja yhteensä. Ja jos mukaan lasketaan kaikki luottamushenkilöpaikat, niin vähennys on vielä dramaattisempi. 550 luottamushenkilöstä on jäljellä enää 230. Auki purettuna tämä tarkoittaa sitä, että entistä pienempi päätöksentekijöiden joukko päättää entistä isompien alueiden asioista, entistä vaativammista asiakokonaisuuksista, paksummista paperipinoista. Ja tämä viesti tuli eilen oululaisilta päättäjiltä, että tämä on täysin totta. Luottamushenkilön työ on monella tavalla entistä vaativampaa. Puhutaanko meillä tästä julkisessa keskustelussa? Ei juurikaan. Kun näihin tylyihin lukuihin lisätään vielä ne tutkimustulokset, joiden mukaan 7 kunnassa 10 kuntalaiset kokee ennemmin epäluottamusta kuin luottamusta kuntansa päätöksentekoa kohtaan, ollaan aika vakavien asioiden ääressä.
Tämä on Kuntaliiton ja usean yliopiston Arttu-tutkimuksen tuloksia muutaman vuoden takaa. Puhutaan luottamuksesta. Edelleen taustakuvaa lähidemokratialle. Meillä on jo nyt muun muassa kuntaliitosten myötä erilaisia kuntia, siis sellaisia kuntia, joissa saman kunnan sisällä kunnan eri osien väliset erot on suuria, esimerkiksi asukastiheydessä, elinkeino- työpaikkarakenteessa tai väestön sosioekonomisessa asemassa. Tässä esimerkki jälleen Oulusta. Oulun kaupungin pinta-alasta 81% on maaseutua ja peräti 49% harvaan asuttua maaseutua. Okei, kun tällä pinta-alalla, joka on 80%, asuu 4,5% koko kaupungin väestöstä, tarkoittaa se luonnollisesti kasvavia paineita tasapainoilla ja löytää ratkaisuja esimerkiksi sen suhteen, että mihin palvelut tuolla sijoitetaan ja miten palvelut tuotetaan. Oulussa on menossa parhaillaan palveluverkkoselvitys, jossa nämä kysymykset on konkreettisesti sylissä. Kysymys on siitä, että millaisia paikallisia ratkaisuja palvelujen tuottamiseen onnistutaan kehittämään ja millaisella yhteistyöllä tämä palvelujen tuottaminen ja hyvinvoinnista huolehtiminen kaikilla alueilla tehdään. Miten se tapahtuu julkisen vallan, kunnan ja kunnan alueella asuvien eri toimijoiden kesken. Kysymys on tällaisissa kunnissa vielä myös siitä, että millä tavalla se arjen asiantuntemus vaikkapa tuolta Yli-Iistä välittyy Oulun kaupungin päätöksentekoon sinne entistä vähemmille luottamushenkilöille. Miten hyödynnetään sitä kuntalaisten arkista osaamista ja asiantuntemusta? Mitkä tehtävät on niitä, joissa voidaan luovuttaa valtaa ja vastuuta kaupungin keskustassa sijaitsevan organisaation ulkopuolella? Tein mielenkiintoista teille tänne Ylä-Savoon ja pohjoiseen Keski-Suomeen saman maaseutukaupunkiluokituksen kartan kuin äskeisen kartan Oulusta. Harvaan asuttua maaseutua on teillä täälläkin. Jos kuntaliitoksia tehdään niin kuin yleisesti Suomessa, niin niitä suunniteltaessa ja kuntaliitoksen jälkeen nämä alueelliset isot erot tulisi tunnistaa ja ottaa huomioon. Ja tämä on iso haaste meillä kunnalliselle päätöksenteolle, miten tämä tehdään. Lähidemokratia nähdään varsin usein vain demokratiakysymyksenä tai valtakysymyksenä. Mietitte sitä, mitä puhuin äsken siitä demokratian vanhasta paradigmasta. Tämä näkökulma mun mielestä ei kuitenkaan meillä tulevaisuudessa enää riitä. Meillä huoltosuhde vinoutuu Suomessa nopeammin kuin yhdessäkään muussa Euroopan maassa. Eli samalla kun meillä palvelujen tarve kasvaa, niin kuntien ja valtion paukut vastata yksin tähän niin kuin, kasvavaan kysyntään ja niukkenevaan talouteen niin vähenee. Nämä asiat on meillä konkreettisesti sylissä jo nyt. Media on pullollaan ja kaikki ne teistä, jotka olette kuntapäättäjiä, niin tiedätte kantapään kautta, että nämä asiat on meillä sylissä. Ja kansalaistoiminnan tutkijana mä koen perin juurin hämmentävänä sen, miten vähän näiden isojen uutisten rinnalla puhutaan siitä, että mikä on kuntalaisten ja lähiyhteisöjen rooli ja vastuu tulevaisuudessa. Mikä on kansalaisyhteiskunnan toimijoiden, kansalais- ja järjestötoimijoiden ja meidän yksittäisten kansalaisten vastuu tulevaisuudessa. Kuntien tehtäviä yritetään parhaillaan karsia ja niitä joudutaan tiukan julkisen talouden puristuksessa karsimaan tulevina vuosina entistä kovemmalla kädellä. Kuka niistä tehtävistä jatkossa huolehtii? On paljon palveluja ja tehtäviä, joita ei voida antaa markkinoiden ja yritysten hoidettavaksi. Nykyiset toimintatavat, toimintarakenteet, ajattelutavat ei välttämättä riitä meillä vastaamaan tulevaisuuden haasteisiin. Ja tähän liittyen on täällä jaossa 2010 vuonna valmistunut 3. sektori maaseutukunnissa tutkimusraportti. Ottakaa siitä iltalukemista. Vaikka tämä on 4 vuoden takaa tämä tutkimus, niin tämä pureutuu nimenomaan just näihin kysymyksiin, jotka on meillä vielä polttavampia kuin 2010 tämän tutkimuksen valmistuessa. Euroopassa kyllä puhutaan
monissa maissa ja kehitetään kovasti tämmöisiä New Local Welfare Systems, paikallisia palveluratkaisuja, palvelujen tuottamisen, hyvinvoinnin varmistamisen ratkaisuja. Meillä Suomessa keskustelu ja huomio keskittyy toistaiseksi hyvin vahvasti vain niin kuin isoihin kuntarakenne- ja sote-kuvioihin.